Tosiaan kun on niinku tosi aggressiivinen ja voimakas tunne, niin sitten se tuntuu siis koko kehossa ja se on niinku tärkeä saada sinne, ettei se mene semmoiseksi älyttömässä karjumista. Niin. Ai ai ai! Ja silleen se voi kuulostaa jokaisella erilaiselta, että se voi kuulostaa kaikilla samalta. Kyllä itse asiassa näki, mistä eilenkin äsken, kun mä katsoin sitä. Niinpä. Ai ai ai! Että se niinku tulee tavallaan niinku ääneen sitä kautta se kehoskus. Joo. Sitten voi mennään seuraava. Joo. Ai ai ai. Ai ai ai. Bye.